Hei hei, se on Nallemies täällä. Nallemies, Rickard Virkkuun. Tänään on kuultu ikäviä uutisia eduskuntatalon vierestä, kun siinä on kuulemma vedetty Juha Sipilää turpaan. Nyt on tutkivan journalistin syytä kysyä, että sattuiko nyt Juhaa leukaan? Mutta ei hätää. Meillä on täällä vieras, itse pääministeri Sanna Marin. Mitä Sanna sanoo tästä, kun Juha nyt on sattunut vähän leukaan? No tietenkin me olemme halunneet tukea kun. Ai no, se on kiva. Siis tukeahan täytyy aina antaa. Mutta näettekö millään tavalla tätä asiaa siinä valossa, että olisitte itse jollain tavalla osallisena tähän väkivaltaan, koska siteraa nyt teidän vanhaa twiittiänne, missä sanotte, että päivä päivältä näyttää enemmän siltä, ettei Sipilä ole politiikassa edistämässä isänmaan, vaan lähipiirinsä etua. Se on kuule, Sanna, aikakin ikävästi sanottu. Ja jos olisin oikein ilkeä, niin voisin sanoa, että sinä olet itse pääministerinä edistämässä omaa etuasi siellä, kun olet tällaisen ikävän tuota, mikä tämä nyt on, tämä koronapaketin, minkä tuota EU on, laittamassa suomalaisen niskaan, niin mahdotkohan sinä saada siitä sitten komissaarin paikan? Mä vastaapa siihen. No kuten juuri kuvasin. Niinpä. Et sinä kyllä sanonut yhtään mitään. Voisitko sanoa, että saitko sinä komissaarin paikan vai et? Kyllä vai ei? No kuten tässä aikaisemmin sanoin, en minä pysty tämän selvemmin tähän asiaan vastaamaan. No tämä on nyt aikamoista kiertelyä. Kyllähän sinä nyt voit sanoa, että saitko sinä komissaarin paikan vai et? No en oikein tiedä, miten selvemmin voin tähän vastata, kuin kaksi kertaa jo tuossa vastasin, eli. No ei me tästä nyt saada yhtään tuota selvää, että tässä niin kuin pääministeri nyt kiertelee ihan selkeästi tuota, eikä vastaa kysymykseen. No, kuten tässä aikaisemmin sanoin, en minä pysty tämän selvemmin tähän asiaan vastaamaan. Aivan. Mutta kun sinä et vastannut vieläkään siihen kysymykseen, pitääkö meidän nyt sitten, entäs tämä Sipilä-juttu, että pitääkö meidän nyt huolestua siitä, että te olette tahallaan yllyttänyt ihmisiä Sipilän päälle? No, kuten juuri kuvasin. No eihän tästä ota hevon helvettiäkään selvää kukaan, että mikä se oikein on. Mutta Nallemies päättää nyt tämän raporttinsa tähän, koska ei näistä saa selvää ollenkaan näistä vassaripuolueen edustajista, että he eivät oikein osaa sanoa yhtään mitään mihinkään ja kiertelevät ja kaartelevat vaan. No tietenkin me olemme halunneet tukea kun. Nallemies päättää raportin täältä tähän. Hei hei.